Tervetuloa tänne pihalle. Mä olen Miika ja tässä on Lauri. Tuttu naama Lauri. Meillä on tänään Laurin kanssa tarkoitus keskustella niin esoteerisesta asiasta kuin pelien käyttöliittymistä, nimenomaan seikkailupelien käyttöliittymistä ja mikä nyt sitten oikeastaan edes on semmoinen point and click seikkailu tai ylipäänsä seikkailupeli. Niin, että jos ajatellaan, että mä pistän tosta Doom Eternalin pyörimään ja mitä muuta mä teen siinä, kun heilutan hiirtä ja pointtailen ja klikkailen. No, tästä meillä varmaan riittää keskusteltavaa. Tervetuloa kyytiin. No, tämähän oli siis tämä Doom-esimerkki juontaa juurensa ihan siitä, että mä oon joskus nähnyt toki puoli vitsillä heitetyn, mutta sinällään samaan aikaan niin väärän ja niin oikeastaan ihan olen tosi oikein olevan vertauksen, että Doom on roolipeli, koska sä pelaat siinä avaruusmariinin roolia. It's technically correct, the best kind of correct. Se on aika harhainen lausunto, mutta kun sitä rupeaa kriittisesti tutkimaan, niin kyllähän se nyt johonkin pohjautuu. Joo, että siis seikkailupelihän nyt ei tarkoita oikeastaan mitään muuta kuin se, että siinä on seikkailu, joka on sitten noin niin kuin tosi iso osa peliä. Meinisin sanoa, että 90% peleistä, mutta täytyy muistaa, että suurin osa peleistä on oikeasti niin kuin Connect 3-pelejä ja niin edespäin, niin. Mutta noin juonellisista peleistä, sanotaan näin. Kyllä. Mutta, ja tässä on semmoinen, että ei mulla ole mitään ongelmaa esimerkiksi termin toimintaseikkailu kanssa. Niin. Se on, kyllä. Mutta jos joku menee kutsumaan esimerkiksi Unchartedia seikkailupeliksi, niin kyllä mulla niskavillat on välittömästi pystyssä. Se on rienaamista kyllä ehdottomasti. Ihan hyvä peli, no niin, the problem, se mutta se ei ole seikkailupeli. Niin, ja vaikka siis niin kuin, jos asiaa tutkii silleen, niin kuin nostaa itsensä hetkeksi irti koko niin kuin tästä ytimestä ja katselee ylhäältä päin, niin kyllä mä niin kuin ennemmin sanoisin, että kaveri, joka menee jossain Andeella etsimässä tai Muinaisaaretta versus toinen kaveri, joka on Los Angelesissa etsimässä muijaa baarista, niin kumpaan se seikkailu sitten kuitenkin paremmin sopii, mutta kumpaan me sillä tarkoitetaan. Hyvin totta kyllä tämäkin. Joo. No, mutta seikkailupelien alkuhämärissä tuli tämä Mystery House ja tekstiseikkailut. Kun me puhutaan käyttöliittymistä, niin käyttöliittymä oli se, että sulle kerrottiin, no ei se mennä vielä kauemmaksi, ennen kuin tuli se grafiikka mukaan, niin sulle käyttöliittymä oli se, että sulle kerrottiin ruudulla wall of text ja sitten, että tee jotain. Ja sitten oli se parseri, joka tunnisti joko yhden sanan tai kaksi sanaa jossain vaiheessa. Ja jos mennään oikeasti tosi kauas taaksepäin, niin se käyttöliittymä oli se, että se ei ollut mitään monitoria, vaan se tulosti paperin sulle. Mm. Et kun mennään 60-luvulle. Onko mitään hajua, onko niin kuin Choose Your Own Adventure, jotka nyt on niin kuin, niin mitään pelimekaniikkaa on muuta kuin, että sä valitset vaihtoehdon ja sen mukaan hyppäät sivulle, niin onko ne vanhempi juttu kuin pelit? Siis niin kuin videopelit. Mä heitän varovaisen veikkauksen, että on. Mutta nyt tää ei perustu ihan täysin faktaan. Joo. Koska niin kuin Dungeons and Dragonsit kuitenkin tuli aikaisemmin. No totta. No mut ehkä tää selviää, tutkitaan. Vastaus on varmaan tässä näin. Joo, sitten tuli Mystery House ja tuli se kuvat, mutta sehän ei niinku oikeastaan muuttanut mitään. Mm. Siis siinä mielessä. Että, se, että sulla on kuvitus, mikä ei aktiivisesti niin. tee mitään, niin se ei ihan hirveästi niin. eroa siitä, että sulla on pelkästään teksti, joka kertoo, mitä sä näet. Toki se, niin kun, että yhdellä kuvalla sä pystyt sen saman verran tekstiä pinta-alaa peittämään paljon enemmänkin, kyllä, vaikkakin kyllä. se hyvin alkeellista siihen aikaan oli. Ja sitten tuli tämä AGI-käyttöliittymä ja King's Questit. Ja AGI, niin kuin Allo mainitsi, että se ei varsinaisesti ollut mikään niin kuin oma kielensä tai Se oli mullekin yllätyksenä, niin. koska mä kuvittelin, että se oli hyvinkin niin kuin formalisoitu, niin. mutta se ilmeisesti oli lähinnä niin kuin, juttu. Jos kasa, niin kuin se sanoi, että kasa. Erilaisia protokolleja, mitkä on juntattu yhteen. Joo. Ja kun ne joutui tekemään ne työkalut ensi alkuun, niin
siinä oli vielä niinku tavallaan kaikuja siitä tekstiseikkailusta, että tuli se Wall of Text. Niinku, kun Larry tulee Lost Wagesiin tai Police Quest alkaa, niin siinä on niin paljon tekstiä, että se taustakuva niinku, tai se kuva siinä häviää melkein, voisi sanoa. No kyllä ihan varmaksi Larryn alus niin iso se tekstikenttä. Mutta... Ei, mutta joka tapauksessa niin kuin oli tuossa aikaisemmassa jaksossa oli puhetta siitä, että se kertoja on hahmo, niin se kertojahan niin kuin on tosi samanlainen kuin olisi tekstiseikkailun kertoja, ja se kertoo hirveitä määriä, ja se paussaa pelin aina siksi aikaa. Kyllä, nimenomaan se, että kun sulle annetaan sitä dataa sen kertojan välityksellä, niin se paussittaa sen pelin, mutta sitten taas se säälimätön puoli noissa ensimmäisissä edgy-peleissä, Sierran näissä alkupään peleissä, että se ei tauottanut sitä. Että kun rosvo tulee sieltä laatikon takaa ja lähtee tulleen kohti, niin sun pitää kirjoittaa äkkiä siinä vaiheessa takokin. Kun sitten taas tässä myöhemmässä iteraatiossa, sitten se, kun sä painoit jotain nappia, siihen tuli se tekstikenttä ja kaikki jähmetty siellä taustalla. Et se oli semmoinen ihan ystävä, että sun piti tavallaan se vanha kunnon yritys ja erehdys, että kun sä tuli kerran piästy kuoliaksi siellä kujalla, niin kuin sä halusit kokeilla, että kirjoitit sen valmiiksi edellisessä ruudussa. Ai niin kuin sä pystyt tekemään sinne sen, että sä kirjoitat sen valmiiksi. Joo, niin kuin, joo. Kyllä. Ja siis sehän oli tavallaan aika jännä tämmönen niin kuin hybridi, että sä liikut nuolinäppäimillä tai millä sit niin kuin liikukkaan, mutta niin kuin neljällä näppäimellä. Niin. Ja sitten kaikki interaktiointi, kaikki tekeminen tapahtuu kirjoittamalla. Kyllä. Se, siis... Ja on vielä riippuvainen usein siitä, että missä kohtaa ruudulla sä seisot. Kyllä. Ja se, että me puhutaan just näistä point and click-peleistä, mutta me puhutaan silti Police Quest 1 Larrystä, vaikka ne ei... No hiiri oli kyllä keksitty silloin, mutta... Ei käytetty. Niin kuin Doom on enemmän point and click kuin Larry 1, niin kuulit sen tällä kanavalla. Doom on myös roolipeli, senkin kuulitella kanavalla. Joo, mutta niin kun, se mitä Lukas sit niin kun tavallaan teki, niin sehän oli hassu juttu sinänsä, että se hiiri ei, niin kun, molemmilla firmoilla on yksi semmonen tekele siellä alkupäässä, mikä eroaa aika huomattavasti, niin kun, että siinä on samoja elementtejä kuin myöhemmissä, mutta se on kuitenkin erilainen, että se olisi voinut lähteä siinä kohdassa ihan eri jengoille. Niin Sierran puolella se on toi Black Cauldron, mikä on niinku ulkoisesti King's Questin ihan saman näköinen. Mutta siinä on napit, niin kuin F4 oli muistaakseni niinku katso ja F8 oli T. Et niinku, siinä oli niinku tämmöinen primitiivisempi versio tästä ylhäältä vetovalitusta. Okei, okay, joo, niin. Siinä ei kirjoitettu mitään, että jos sä menit, niin sä painelit niitä... Miksi se oli sitä F8, niin no, kun ei ollut mitään standardia niin, olemassa. Niin, siis varmaan ihan sen takia, koska niinku, jos ette tiennyt, niin F-näppäinten F tulee siitä, että se on function. Function, kyllä. Ja se on jo Commodoressa, se oli täällä kummassa reunassa, se oli tavallaan, että ne oli lähempänä. Meillä oli 128, niin mä en äkkiseltä pysty sanoa. Funktionappulat on elänyt, niitä on ollut kahdessa rivissä, kyllä, ne on ollut reunassa ja kaikenlaista funktiota on ollut. Ja sitten taas niin kun tuolla Lukasin puolella oli tämä Labyrinth, missä niin kun valittiin sanoista. Niin kun sä valitsit, sulla oli valmiita komentoja ja sä valitsit sieltä samalla, kun kirjoitatko Police Questis Open vai valitset sä sen sieltä verbivalikosta. Niin et, tavallaan niin kun se, mistä se toinen tuli ehkä tunnetuksi, niin molemmat kokeili sitä tietyllä tavalla. Kyllä. Niin, mutta se sitten lähti niinku toiselle kierrokselle sitten siinä, kun ja alkoi tämä. Toinen vastaava hauska anomalia on mun mielestä Larry 7. Eikö vitonen ole kans täysin hiirivetonen? Vitonen on hiirivetonen. Joo, samoin kuin kutonen. Mutta sitten 7 ei ole. Niin, se on lähestulkoon, mutta siinä on myös verbit, joita on valmiiksi tietty määrä. Ja sit sä voit keksiä niitä, niinku voit ihan parserinomaisesti kirjoittaa uusia niin, verbejä. Joo. Niitä muutama tarvitaan pelin aikana, mutta sit suuri osa on myös niin, että sä voit tehdä niillä hassuja juttuja, niin kuin, mitkä ei niin kuin liity itse juoneen millään tavalla.
Mut sit siinä on myös se etu, että kun sä oot kerran sen verbin, minkä se peli ymmärtää, niin tehnyt, se niin se tulee sulla siihen niin kuin hiirivetoseen pudotusvalikkoon, että sun ei tarvitse niin kuin joka kerta sitä sitten käyttää tai niin kuin kirjoittaa uudestaan. Toi niin kuin Sierran alkupään nämä Police Quest, Larry 1, King's Questit 1-3, Space Quest 1-2, ne on tehty Agilla ja nehän ei hirveästi, siinä Agis ei kauheasti mun mielestä niin kuin tapahtunut, ainakaan pinnan alla en tiedä. Ja sit olikohan Gold Rush ja jotain muita niin kuin käytti sitä. Ja Manhunt oli muistaakseni, mutta niitä mä en ole pelannut, mutta et silleen, että ne on niin kuin ulkoisesti ja vielä se Black Cauldroninkin mun mielestä hyödyntää sitä. Joo, ja se on silleen vaikea tietysti sanoa tuommoisessa niin, tilanteessa, koska se joka tapauksessa, kyllähän skummikan ei pysynyt samana, että kyllä se kehittyi. Niin. Ja sitten se, että jos se nimenomaan, että kun se ei ole millään tavalla formalisoitu, niin siellä saattaa hyvinkin niin, olla niin kuin ero koodipohjassa. Niin kuin, että on sama pohja, mutta niin kuin se, että kuinka paljon siitä on sitten... Niin, ja se, että kun se tuki just sitä huikeata 16 väriä, ja PC-piipperi. Mä menen nyt PC edellä. Oli muitakin versioita, mutta mä menen nyt PC edellä. Ja se, niin kuin, mä voin, jos sä mietit, pistä itses Allowin kenkiin, että sä oot niin kuin jatsmuusikko, koulutettu jatsmuusikko, musiikin opettaja. Sun pitää tehdä tunnusmusiikki sun peliin. Mm. Ja sulla on käytettävissä pelkästään PC-piipperi, joka on tarkoitettu niin kuin tietokoneen virheilmoitusten. Niin kuin. Kyllä. Tai en minä tiedä, mihin se on alun perin suunniteltu, mutta niinku... Niin, tuommoinen niin monimutkaisempaa, sä et pysty... Et nyt siinä on sulle vähän haastetta, että kyllä, tekemään. Kyllä. Ja mä oon niin sitä koulukuntaa itse, että niin tämmöiset vastakäymiset ja rajoitukset, niin ne synnyttää luovuutta. Ja kyllähän sen voi todistaa tää Sierran menestys, että kaikki työkalut ne joutuu tekemään itse. Ja hyvin alkeelliset oli olosuhteet, millä ne lähti liikkeelle. Niin. Ja sitten, kun on huomattu joku asia, mitä voi parantaa, niin... Että just, miten se rajoitukset on lisännyt sitä luovuutta, että miten se, niin kun, se sielu on havaittavissa siitä piipperitavarasta. Niin. Että jos sä kuulet jonkun Jack McCrackenin teeman esimerkiksi piipperillä, kyllä. Ja sitten kuulet sen, kun siitä on ihan oikeasti ne alkuperäiset midi-rekordi. Ja siis mun mielestä vielä sellainen, mikä on niin kuin, olikohan se jopa niin kuin NS oikealla soittimilla. Tai joo, joku, mikä on se alkuperäinen demo tai jotain muuta niin kuin vastaavaa hämärää. Niin, et, kun se on ihan se sama biisi. Se toinen, no toisessa on vaan fidelityä vähän ei, vähemmän. Ja niin kuin, just, että siinä mennään kuitenkin, että se, että mitä... Siitä piipperistä, miten siitä osataan ottaa ne irti niin, samoin, kun sitten mennään, jos mennään kusnepa-puolelle esimerkiksi, missä on CD-tavara, että niinku, et, kun se on oma soittimensa niin, tavallaan. Kyllä, se on just näin. Se on aika harvinaisen kämänen soitin, mutta taitavissa käsissä se lepuu kyllä. Ja et just, että kun se mennään se edellä. Joo. Ja sama sitten kaikissa noissa muissa jutuissa, että se, että esimerkiksi ihan kirjoitusparserin, oikeasti ainoa rajoitushan on se, että kuinka fiksu se on. Niin, kuinka paljon sinne on pystytty tunkemaan materiaaleja. Kyllä. Mitä kaikkea niin kuin... Okei, sitten tuli Sierran puolella, siirryttiin sitten hyvin nopeasti. Se on, siis tuntuu niin kuin ikuisuudet, koska niitä pelejä on ihan helvetisti, mutta sitä ei aina muista, että ne pelit, kaikki nämä pelit, mitä me on tässä nyt, mistä me on puhuttu näin videoaikana, on tullut suurin piirtein siinä ajassa, mikä on kulunut Oblivionin ja... Ei kun siis Skyrimin julkaisun, et se 10 vuotta. Joo. Niin kun, tästä hetkestä siihen, kun Skyrim on julkaistu, niin on suurin piirtein se aika, mihin kaikki nämä pelit sijoittuu. Et se ei ole mikään, niin kun, ei puhuta vuosikymmenistä, vaan puhutaan ihan parista vuodesta. Kyllä. Niin kun, koko tyyliä on työnnetty niin kun eteenpäin. Lukas puski käytännössä niin kun peliä per vuosi about. Niin. Toisina tuli 2, toisina ei yhtään. Niin. Kun ei ne ollut, siihen aikaan ei katsottu ihan vielä sitä, että, niin kun, että se tulee silloin lokakuun viimeisellä viikolla niin sanotusti joulumarkkinoille. Niin. Vaan niitä tuli eri aikaa vuodesta silloin, kun, sitten, kun peli oli valmis. Siis joo, ja Sierran puolella ehkä enemmän, niin kuin siellä oli enemmän sitä kvartaaliajattelua, tai ehkä just se joulumarkkina. Kyllä, mutta toisaalta sinne menisi just sanoa, että niillä olisi paljon helpompaa, koska niillä tuli niitä 17 niin, vuodessa. Niin, ulos kovaan tahtiin, että miten se Allows siinä sanoi, että niin kuin Larry tuli uutena
listoille nousijana, kun se oli ollut jo vuoden pihalla tai jotain tällaista. Niin, koska siis piratismi perasti lärrin, niin, kun kukaan ei aluksi ostanut sitä ja sitten se levisi. Ja sitten sitä ostettiin pikkuhiljaa sitä samaan aikaan, kun se levisi niin kuin kopioituna. Niin, jengi osti kuitenkin pelejä. Ja sitten se pääsi listamääriin tosiaan siinä vaiheessa, kun kakkonen tuli pihalle vuotta myöhemmin. Mä olin aika pitkään pelannut Commodore-pelejä kaverini Villen luona. Morjesta, jos katselit tätä, kun mä edes kuulin, että Commodorelle myydään pelejä. Mä luulin vaan, että ne vihkot ja disketit, niin kun, ne pelit vaan tulee jostain. Joo. No, kuitenkin. Lukasilla tosiaan ne valitsi kyllä selkeästi. Tosin niillä oli se etu, että ne oli kattonut jo mitä Sierra tekee. Sierra oli ajautunut tiettyyn uraan ja Lukas ikään kuin rakensi sit siihen omaan juttuansa siihen viereen ja päälle. Ja Lukasilla oli ehkä mun mielestä se etu, että ne niin kuin niin ehkä enemmän jotenkin niin kuin en mä tiedä, niin kuin ajattelin sitä siltä kantilta, että tää ei ole nyt mikään kilpailu, että kuka tekee vaikeimman pelin jollain tavalla. Koska jotenkin se, niin Lukasilla. Niin, koska joo. Sierralla oli enemmän niin kuin se, että se pelin vaikeus perustui siihen, että sun piti vähän niin kuin miettiä, että, että mikähän se on se sana, mitä ne on käyttänyt tästäkin esineestä. Joo, ja sitten se, että sun hahmo kuolee vähän väliin. Ja niin kuin hyvin monitahoinen se, mihin käsittääkseni ainakin suuri osa, plus se, että niin kuin tämän tyyppinen pelisuunnittelu oli silloin niin, kirjaimellisesti lapsen kengissään. Ihan täysin kirjaimellisesti, kehdossaan suorastaan. Joo, niin tota käytin juurikin kirjaimellisesti väärin. Kirjaimellisesti. Anteeksi, niin, maailma. Mutta tota, siis nämä niin kuin umpikuja, unohtamiset ja muut, koska ne oli ilmeisesti tosi yleisiä ollut tekstiseikkailupuolella. Niin. Ja sitä niin kuin tavallaan jatkettiin sitä samaa perinnettä, mutta sitten osittain myös sen takia, että kun monet klassiset pelit on, jos sä et tiedä, mitä sun täytyy tehdä, niin sä pystyt oikeasti speedrunnaan ihan hetkessä niin kuin läpi. Puolentoista tuntia. Jos ei se sitäkään ole. Joo. Että just se, ja et kun pelin täytyy kestää. Niin, se on se ajatus. Niin, että niin se, että sillä sitä niin kuin vaikeudella tuodaan sitä kestoa siihen. Ja siis se on huomattava, taisi joskus aikaisemmin olla puhetta sitä, että kun niin kuin Day of the Tentaclen, olikohan se, että laatikossa luvataan 30 plus tuntia muistaakseni kestoa tai jotain, mikä saattaa hyvin pitää paikkansa. Se ei tosiaan ole, niin kuin, että jos sä pitäisit täysin ilman ohjeita, niin siis se on pitkä ja se on hankala peli. Teknisesti ottaen mä uskon, että aika monella tätä videoakin katsovalla on edelleenkin se peli kesken. Se aloitettiin silloin 90-luvulla joskus ja se on vieläkin vaiheessa. Ei muuta kuin peli tulille, se on tuolla. Kun sitten taas päästään Full Throttleen, josta Seifer on sanonut, että sitä on kritisoitu jälkeenpäin, taikka siis silloin jo, että kun se oli niin lyhkänen, että kun sen pääsee 8 tunnissa. Ja siis mä pelasin sen tosiaan tuossa remastered-version lähinnä niin kuin 90-luvun muistihöyryillä, sillä lailla, että niin kuin jotain toituu oikeasti miettiä, ja sen seinään potkimiskohdan kävin ihan, ihan puhtaasti netistä vaklailemassa sen, mutta kaikkeen en muistanut, osan muistia niin edespäin, ja se meni muistaakseni 2 tuntiin. Olikohan se niin, että mulla tuli pelikelloon 5 tuntia sillä, että mä olin vetänyt sen sit siinä vaiheessa jo tuolla kommenttiraidalla toiseen kertaan. Niin se on aika lyhkänen, nopea ja yksinkertainen siihen mennessä. Ja tässä ollaan niin kuin sillä aikajanalla, että Day of the Tentacle on varmaan 93 ja Full Throttle on 95-96 jotain siihen tienoilla. Niin siis kun se oli vaan yksinkertainen tosiasia, että kyllähän ne pelejä, tuommoisen kesto on ihan, mutta sä voit sanoa, että kuinka kauan elokuva kestää. Mutta sä et voi sanoa, että kuinka monta kertaa ihminen haluaa katsoa se elokuva vuosien mittaan. Ja sä et voi sanoa seikkailupelistä, että niin kuin et kun se käyttöliittymä on osa sitä vaikeustasoa tavallaan. Joo. Et sit niinku taas päinvastaisena niinku joku Larry 2 ja Larry 3, niin ne on semmosia pelejä, mitkä vaatii kyllä jo niinku jonkinlaisia median kykyjä, jos ne meinaa oikeasti pelaa ilman niinku niiden kaikenlaisten. Larry 2 oli se mahtava viba, että niinku siinä lopussa niin yksi verbi ja substantiivi
on olemassa niin kuin silleen ristikkäin, että se peli niin kuin ei tunnista bag-sanaa, se tunnistaa sen niin kuin verbinä, niin kuin pussi. Aa, kyllä, kyllä. Ja sitten se ei siksi niin kuin drop bag, niin se peli vaan niin kuin, että miksei sä nyt syötät kahta verbiä tähän peräkkäin, se ei nyt toimi. Mitä se haluaa siihen bagin tilalle? Paper bag? Drop the bag. Se on ainoa kohta, yes, ikinä missään sierran, että se the-sana. Sä käytät aina open door. Joo, ja varsinkin kun tosi usein toimii niin kuin väärä sanajärjestys, koska vaan löytää sieltä oikea verbi oikein. Tai sitten siinä piti olla se etuliite air sick bag. Joku liite piti saada, mutta kyllä ilmeisen monella peli on tyssännyt. Kirjaimellisesti viimeinen putse koko pelissä. Ja sä vaan, mitä mun pitää tehdä? Sä teit ihan oikein, mutta siihen oli vaan lipsahtanut tämmönen, ainakin tarinan mukaan, tämmönen pikkubugi. Se on... Eikä se olisi bugi tavallaan, vaan se on ollut virhe, ja kun ei ollut internettiä, mistä katsoa ohjeita, eikä myöskään ladata päivitystä, niin sit vaan odotit, että pitis tulee läpipeluohjeita. Se on... Ja siis se kertoo mun mielestä siitä, niin kun ei osittain myös, ei ehkä niinkä pelidesignin, niin kun sen parserin designin taustoista, vaan sen... niin kuin parserin ja putselejen waypointtaamisesta. Mm. Koska esimerkkinä uudempaa tuotantoa tämä Ben Groshan, eli Jatsiin. Ai niin, se joo. Toi Xoo Mythos Quadrilogia. Niin se kolmas peli on yhtäkkiä parserivetonen. Okei. Okay. Puhutaan lyhkäisestä pelistä ja hyvin normaali, niin kuin yksinkertaisia, niin kuin, ei ole mitään ihmejuttuja sen parserin kanssa, paitsi sitten lopussa saattaa olla myös taas ihan niin kuin viimeinen juttu, mitä sun täytyy kirjoittaa. Ja koska se on nerokas, niin spoileri. You know. Niin ja kun se on, niin kuin, että sulla on ihan selkeä siinä vaiheessa, ei välttämättä, että se on ainoa vaihtoehto, mutta niin kuin, että se on looginen ratkaisu kirjoittaa sulle siihen verbi die. Niin, mutta ei se kyllä välttämättä tule ihan, koska se on useissa peleissä vähän niin kuin tarkoitus olla just sen päivän. Nimenomaan, mutta kun siinä se just on nimenomaan, se on waypointattu niin hyvin, että niin kuin, hei, nyt on loogista tehdä tämä. Niin se, että kun ei sun normaalisti tulisi mieleen käyttää, niin kuin, tämä ei varmaan ole se oikea reitti. Mm. Niin suosittelen pelinelikkoa ihan kyllä varauksettomasti. Mä jostain, että on kunnon horrorpeli kyseessä ainakin joku niistä. Kyllä, ja siis joo, kaikki. Ja niin kuin hyvin eri tavoilla vielä. No. Että ensimmäinen on suljetun kartanon porukkaa kuolee. Vanha horror. Kunnon. Joo, ja niin kuin sitten twistin ja twistin perään. Sitten seuraava on yhtäkkiä avaruusseikkailu 250 vuotta myöhemmin tulevaisuudessa. Ja niin edespäin. Se on aika semmoinen jatkumo. Sitten tuli... Kun nämä parserista loput luovuttiin, siinähän oli semmosia niin kuin hetkiä, niin kuin vaikka just tämä Space Quest-juttu, että niin kuin suuryritykset, paha vihollinen, sujutti lonkeronsa ja tuli taiteellisia johtajia ja kaikenlaista muuta väliportaan veikkitikkaa sinne, niin mikäs se semmonen? Joko tappelevat taikka sitten varikset se toinen tekee, vaihtoehto. Varikset tekee jotain juttua. Kyllä. Tai en tiedä, voi olla kyllä molemmat. Se on kyyhkystuokio. Ne tuli nyt tähän meitä sejattaamaan. Toivottavasti ei ihan hirveästi läpsy yli. En mä usko. Ei se varmaan. Katsotaan. Ainakaan häiriöksosti. Niin. Ei saada, tää mun slapsti. No niin. Then everything broke. Tohon pistä vaan semmoista pelle musiikkia taas. Sitten Sierrakin siirtyi tosiaan parserista pois. Ja tosiaan Space Questin tekijöille luvattiin, että saatte käyttää kumpaa vaan. Ja tietenkin olettiin, että uusi hieno systeemi, totta kai ne lähtee siihen riemusta kiljoihin, mutta ei lähtenyt. Ja sen takia, kun nämä Sierran pelithän oli kuuluisia siitä, että vaikka niin kuin Lukasillakin ne vaihtui ne komennot, niin Sierralla niitä oli annettu ihan pimeitä, niin kuin se kieli tai Larrolla oli vetskari tai niin, joo. Niin ne Space Questissa ainakin ilmeisesti osittain oli sen takia, että ne oli jo tehnyt aika paljon semmosia, että heistä
Floor tai Smell jotain. Ei niillä ole mitään niin kuin pelin juonen kannalta mitään hyötyä tai niissä on mitään sellaista niinku... Niitä on just sitä, mikä käytetään sitten yhden kerran niinku ns. Oikeesti. Niin. Ja itse asiassa mun mielestä niitä ei käytetä oikeesti missään, koska ne on pelkästään Force Witchsankin kanssa. Koska sitten jos mennään niinku Lukasin puolelle, missä oli alun perin 12, kun niitä verbejä niin, oli. Kyllä, turn on ja turn off oli erikseen. Joo, jotka on yleensä just semmosia, että niitä tarvii käyttää sitten kerran. Niin. Ja niitähän sitten tosi usein, sit me, kun mentiin seuraaviin jakso, niinku osiin tai niinku tehtiin uusio versioita. Niin. Niin saatettiin yhdistellä joo. Niin, että tota... Se, niin mun mielestä siinä on ensimmäisessä on 12 ja ne vähentää sen 9 kakkoseen mennessä. Ja Indiana Jonesissa oli vielä aika paljon pull ja push ja turn on, turn off ja näin, mutta... Ja tosiaan useinhan se meni tosiaan sit siihen, että kun niin turn off ja turn on, niin se esimerkiksi meni pushilla molemmat. Logiikka seuraavissa, niin, että kun aikaisemmin sun täytyy, jos sä käytit nappulaa, joka käynnistää koneen tai sammuttaa koneen, niin sun täytyy käyttää sitä just oikeeta. Joo. Ja myöhemmin oli, että kun se nyt on nappula, niin se on push. Mun mielestä siis, nyt voi olla, että muistan väärin, mutta mun mielestä Maniac Mansionin siitä verbilistasta puuttuu talk. Joo, koska kaikki perheenjäsenet on vaarallisia. Murhahimoisia ja vankilan heittäjiä. Ja sit siinä taas on vastavuoroisesti, mun mielestä siinä on sama kuin mikä on Jack McCrackenissa, eli what is. Niin onkin muuta. Joka käsittääkseni, kyllä. Sikäli kun muistan oikein, ja nyt pistä hassu grafiikka, jos muistan väärin, sen pointti on se, että sun ei normaalisti noi hotspotit niin ei rekisteröidy millään tavalla. Vaikka sä viet hiiren yli, niin ei näy missään. Ne. Jos sulla on what is päällä, niin sinne tulee yläreunaan se, niin kuin, että mikä siinä alla on. Joka on kyllä kans niin kuin... Täysin turha välivaihe. Ja sehän sit häviskin niin, välittömästi kyllä. Niitten kahden jälkeen. No, mut se on osa tätä tämmöstä, että se on ollut peli design filosofia on ollut tämä. Niin ei sitä nyt niin hirveen helppoa niin kuin et kun me on tehty se on nyt 30 vuotta myöhemmin helppo, kun on nähnyt sen kehityksen, niin viisastella, että miksi tämä, jo silloin kiukuteltiin niin kuin pikselin etsintä putseleja, mutta se on myös se, että toiset oli täysin sadistisia niiden kanssa. Esimerkkinä Dark Seed oli se. Siinä on joku niin kuin yhden pikselin kokoinen klemmari vai hiuspinni vai mikä siellä jossain lattialla, missä kaikki pikselit on muutenkin eri värisiä toisiinsa. Mutta sitten taas näistä kilpailevista firmojen käyttöliittymistä, nämä Kyrandiat, niin oliko siinä se yhden napin systeemi? Siinä oli yhden napin, väittäisin jopa, että täysin yhden napin, mutta en ole ihan varma. Eli alalaitassa sulla on 10 slottinen inventaario plus sitten se 4 jalokiveä. Mä en muista, niistä tekee jotain taikoja, sitten kun kyllä, ne saa auki, niitä sitten ne löydettiin sieltä ne kivet. Mutta siis siinä on niin, että jos sulla on esine, vaikka nyt tammenterho tossa, niin. Kun sä klikkaat sitä, niin sä niin kuin poimit sen samalla ja sun osoitin muuttuu siksi. Jos sä klikkaat inventaarioon, niin se pudottaa sen siihen slottiin. Jos sä pudotat sen mihin tahansa siinä kentällä, minkä kanssa se ei interaktioi, niin se putoo siihen maastoon. Ja se siinä on just, että kun sulla on vaan se 10 slottia siinä ja sulla on tavaraa paljon enemmän, niin jonka takia, kun puhuin aikaisemmin edellisessä jaksossa sitä, että ihan lopusta pääsee vielä alkuun niin kuin paikkoihin, niin just sen takia, koska sä oot voinut pudottaa jonkun esineen sinne vitun ensimmäiseen ruutuun. Ja siis näistä löytyy mielenkiintoisia esimerkkejä, niin kuin näitä, että kaikille nyt on suurin piirtein varmaan tätäkin katsoville niin kuin tuttu tämä Sierra ja Lukasin perussysteemi, mutta niin kuin Lukasit löytyy niin kuin Loom, josta on puhuttu aikaisemminkin, että siinäkään ei ollut komentoja, tai siinä oli kävele, sitten tee joku interaktio ja sitten se staga. Ja sitten oli semmoisia niin kuin kilpailevien tekijöiden kuin olikohan Infogrames, köhän se oli, mun mielestä eurooppalainen firma, niin semmoinen peli kuin Eternam, joka oli semmoinen hybridi alkeellista tämmöistä polygoni- ja sprite-yhdistelmäistä niin kuin 3D-seikkailua. Että se oli niin kuin tämmöinen tarina, missä se päähenkilö on voittanut kuin matkan tämmöiseen virtuaaliseen. Oliko se niin kuin teknisesti samanlainen kuin Alone in the Darkit alkupää? No ei oikeastaan ollenkaan tavallaan, että se oli sellainen niinku, tässä on pelikuva, tässä näin, se oli tämmöstä. Ja sit siihen yhdistyi ihan tämmönen perinteinen point and click, tai siis
se oli näppisohjauksella ja valittiin komennoista. Mun mielestä okay. En ole varma, oliko hiirikäytös ollenkaan. Mutta se oli sellainen hybridipeli, missä niin kun oli 3D-räiskintäosuus, hyvin alkeellinen, mikä oli niin kun näiden hotspottien välillä liikkumiseen. Että oli vihollisia, mitä sammut laserilla, ja yhtäkkiä se muuttui seikkailupeliksi. Okay, kaksi täysin erillistä niin kun väkisin kimppaa. Sitten oli se Curse of Enchantia, mikä oli, minkä spesialiteetti oli se, että ei ollut dialogia. Tai oli mun mielestä siinä on niin kun, siinä ei ole tekstiä. Niin tekstiä. Dialogi käydään niin kun, tulee puhekupla, missä on kuva tai symboli tai joku, että kun joku tyyppi esimerkiksi sanoo, että kalankuva. Niin. Ja sit sä niinku pohdit sitä, että pitääkö sille viedä kalaa vai pelkääkö se kaloja vai mitä, jotain kalaan liittyvää ja niin edespäin. Se sitten sitten oli nämä Rex Nebular ja Return of the Phantom, mitkä oli hyvin sosi lukasmaisia. Se oli vähän se niinku hybridi Lukasista ja Sierrasta. Niissä ei mun mielestä mitään kovin spessua ollut. No mä Phantomia en oo itse pelannut, se Dragon Sphere oli sen niinku tavallaan rinnakkais, että se oli samaa tekniikkaa ja samoihin aikoihin ilmestyi. Mutta siitä mulla ei ole mitään muistikuvaa. Todennäköisesti hyvin harmiton aikalaisliittymä, niin, hiirivetonen, tai siis niin kuin joko yksinkertaisia hiirivetonen verbeillä tai sitten vaikea kuvitella kyllä, että siihen aikaan olisi. Mun mielestä Grandia oli niin oma juttunsa sen niin kuin nappuloiden vähyyden kanssa. Että sitten oli Goblins 2, mikä pohjautui niinku siihen, että sulla on useampi päähenkilö ja sitten ne putslet on semmosia niinku, siinä ei mun mielestä puhetta ollenkaan. Tai se on sellaista ei ainakaan ei joo ja papatusta. Ja väittäisin, että siinä ei myöskään ole verpejä edes. Ei sinänsä. Siinä on ainoat, mikä sinulla on siis, on se, että sä voit vaihtaa tyyppiä. Niin, ja se toinen ukko teki aina jotain järkevää ja toinen teki järjetöntä. Että jos on maassa kivi, niin toinen ahdetaan tämmönen ja toinen pisti sen poskeensa suoraan. Sitten tosiaan näitä tämmösiä pikkusen rajatapauksia niin kuin sen verran sanon vielä, sano että niin kuin, Goblinsihan on lasken sen ehdottomasti seikkailupeliksi, mutta se on huomattavasti enemmän niinku putsle. Niin, se on sellainen niinku, kyllä, putslepeli. Koska siinä ei kans ole tekstejä, siinä ei ole, niinku, ei ole dialogeja, ei oikeastaan niinku interaktioida muuta kuin niinku puhtaasti interaktioiden muiden hahmojen kanssa. Ja tosi paljon semmosia, että sä pistät toisella hahmolla, mene tonne. Ja toisella hahmolla menee tonne, ja se vetää vivusta, joku muu asia tekee siellä kentällä jotain, sä vaihdat äkkiä hahmoa ja ajoitusjuttuja on tosi paljon. Sitten näitä niinku rajatapauksia oli just toi Dune, joka oli siis niin siis ykkönen nimenomaan. Ykkönen, kyllä se pohjautus on hassu, siitä itse asiassa enemmänkin matskuu vielä myöhemmin varmasti, mutta se pohjautuu niinku löyhäisesti siihen elokuvalisenssiin. Mutta siinä on myös kaikkea, mitä elokuvassa ei ole, ja se juoni on, koska Dune on hyvin, sanotaanko aika pitkä se tarina, niin tuossa se on niinku vedetty semmoiseksi, niinku, se on se eka kirja muistaakseni, nyt en ihan varma, vähän kajotaanko myöhempiinkin. Se on niinku hyvin bare bones ja hyvin suoraviivainen, se on niinku osittain silmistä kuvattu tämmöinen tarinavetoinen peli ja osittain tämmönen strateginen, että sulla on koko se dyyni siinä ja sit sun pitää vallata se Harkonnenilta pois ja näin. Erittäin mielenkiintoinen ja ei toista ihan samanlaista mieleen. Ja onko se seikkailupeli? No ei kyllä oikeastaan, mutta voisiko sitä kutsua hyvällä tahdolla semmoiseksi? Niin kyllä, mun mielestä. Sitten päästäänkin sinne, että kun ei enää oikein voi edes hyvällä tahdolla kutsua, vaikka niin kuin periaatteessa niin kuin määritelmät täyttyisi, niin mennään nyt, ollaan siellä mystissä sitten. Siis nimenomaisesti mysti. Ja sitten samantyyppiset, missä on tosi paljon sinällään eroa, että kun mysti on hyvin yksinkertainen, se on tosi vipu. Niin kuin kaikki tosi pitkälle interaktiot on sitä, että sä vätelet vipuja ja asiat siirtyy ja sitten sen mukaan ja oikeat symbolit oikeisiin juttuihin ja muuta. Kyllä mä ne laskisin, mutta ei ne ole myöskään ensimmäisellä sijalla, jos joku sanoo seikkailupelejä, että mulle tulisi ne mieleen.
nimenomaan mystit siis, että sit toisissa on niin kuin saattaa olla alkuperäisessä mystissä esimerkiksi ei ole minkäännäköisiä esine ongelmia mun mielestä. Toisissa vastaavissa hahmon silmin kuvatuissa on inventaarioa ja niin edespäin. Se on musta niin hassu, että tavallaan mun mielestä niin kun mystin lähin semmonen mun kirjoissa rinnakkaiskuva on joku semmonen, mikä on loppupeleissä kuitenkin täysin vastakohta, eli tekstiseikkailut. Silleen, että niin se media on puhtaasti niin kun, mä en ole mystiä siis pelannut todella pitkään aikaa ja hyvin vähän silloinkin, kun pelasin. Niin että se pohjautuu siihen yhteen mediaan, mikä on se kuva tavallaan ja ne putslet. Ja sitten taas tekstiseikkailut pohjautuu siihen, että siinä on ruututekstiä ja jne. Et siis sillai kaksi täysin eri asiaa, mutta niin kun saman niin kun eri aspekteja samasta. Et tosi useinhan, no mystistä nyt on julkaistu myöhemmin, sit on kaiken näköistä Masterpiece Editionia ja 3D-versioa. Niin kuin, että jos ajatellaan saman tyyppistä peliä, missä on inventaario ja esineongelmia, niin se on huomattavasti enemmän seikkailua sitten jo. Niin. Mulle äkkiseltään ei ole antaa muuten yhtään esimerkkiä, mutta tiedän, että sellaisia on. Ja sitten taas on näiden moderni inkarnaatio, joka on erilaiset walking simulatorit. Tässä tapauksessa käytetty niin kuin neutraalisti tätä ilmaisua, eikä millään tavalla niin, niin kuin alentuvasti kiusaa tehdä. Et missä on hyvin vähän minkäännäköistä ongelmanratkontoa ja se perustuu puhtaasti sille niin kuin tavallaan tarinan seuraamiselle, mutta et oikeastaan ainoa usein mitä sä teet on se, että sä liikut. Niin. Esimerkiksi Dear Esther, joka on niin kuin The Walking Simulator, koska sulla ei ole mitään interaktiomahdollisuuksia. Sä et voi tehdä mitään muuta kuin kulkea ja käännellä kuvaruutua. Siinä ei ole mitään muuta kuin kävelyä ja katselua. Ja sit sä kuuntelet, kun kuuluu puhetta ja sen sellaista. Mut sitten taas nyt, kun seikkailupelien tämmönen niin postmoderni aikakausi, niin tai onko tää nyt jo postmoderni, miksi voitaisiin ehkä kutsua, niin että se niin kuin mystin koulukunta ehkä niin kuin tulee Witness mieleen, hyvin semmonen niin kuin putslepeli, jossa on kai jonkinlainen juoni, joka on jos mietit sitä juonta, niin sehän on ihan paska. Joo, siis se on ihan paska, mutta siis ei se ole se pointti. Siinä ei ole juonta, niin, siinä on narratiivi. Niin, siinä on jonkinlainen niin kuin setup, joku semmonen payoffi olevina. Mut pelinä aika unohtumaton kokemus. Siis hyvä. Niin, ja ja sitten oli toi, no tää Telltalein kaava, mikä oli sit niin kun, se oli ehkä just niin kun joku Larry Vitonen, ja joka pelaa melkein itse itsensä läpi. Niin ihan samalla lailla niin kun noi, sä et voi mitenkään olla pelaamatta läpi näitä Walking Deadia ja Big Bad Wolf. Sä et voi, niin kun game over voi tulla, mutta sä vaan koket uudestaan. Et se pelin läpi pelaaminen ei oo niin kun se, Se haaste ei tule siitä, että sä et voi, niin hoksaaksä jotain. Sä et voi jäädä jumiin, sä et voi olla hoksaamatta jotain. Ainoa vaan on se, että, niin kuin, että se tarina tulee päätökseensä ja sit se, mitä päätöksiä sä teet siinä matkalla, niin on se pointti. Ja mä tykkään siitä koulukunnasta. Mä oon kyllä ihan niin kuin Walking Deadistä tykkään suuresti ja muistakin kaikista, mitä olen kokeillut, niin olen kyllä tykännyt. Se on musta hyvä evoluutio niin kuin seikkailupeleille. Mä tykkään kovasti noista niin kuin sellaisista walking simulatoreista, missä on vähän jotain niin kuin muutakin. Et tykkäsin Dear Estheristäkin, mutta mä en ihan ehkä kehtaisi sanoa sitä seikkailupeliksi, koska mä en ole ihan varma, että voi oikeastaan sanoa peliksi. Mutta The Vanishing of Ethan Carter, minkä pelaamisesta nyt on jo jonkun aikaa ja minkä pelasin tossa joku aika sitten keväällä What Remains of Edith Finch. Joo, se on mulla kans ollut koneella aika pitkä. Joo, se oli ei kans niin kun, ei tarvi silleen hoksottimia käyttää mihinkään muuhun kuin siihen niin kun juonen sisäistämiseen, että pitää jopa klikkailla välillä jotakin. Se oli tosi hyvä. Ja niin kun mä edelleen toivoisin sellaista
niin kun nykyään tulee paljon seikkailua, mä ymmärrän minkä takia, että kun tehdään seikkailua, niin minkä takia se tehdään, minkä takia esimerkiksi niin kuin old school grafiikat on niin suosittuja. Niin. Osittain sen takia, että kun pääpelaajakunta on niitä, jotka on pelannut aikaisemminkin, niin, koska tiedä kohdeyleisösi. Gabrielat kolmonen. Ja tuntuu se, että mä palaan aina siihen uudestaan ja uudestaan. Mutta ei siinä on kyllä se teki 3D:ssään tosi hyviä juttuja. Ja mä toivoisin, että vielä tulisi se päivä, kun mä pääsisin pelaamaan sellaista niin kuin 3D, vanhan koulukunnan 3D point and clickia. Vanhan koulukunnan, mutta niin kuin 3D point and clickia, joka on 3D ja jonka putslet perustuu siihen tilaan. Niin siinä kun... siis joo, kyllä mä näen mitä sä haet tossa ja siis onhan sitä niin kuin tavallaan niin kuin Witnessissä on jotain tosta mitä sä haet. Siinä on hyvin paljon sitä, että niin kuin just se, että jonkun putselen ratkaisu saattaa riippua siitä missä sä oot fyysisesti. Joo. Ja varsinkin vinkkien näkeminen ja muuta, että mitä Gabriel Knightissa tekee niin kolmosessa siis nimenomaan, niin on se, että sulla on se tosiaan se maakunta siinä ja niin edespäin. Kyllä. Ja joskus silloin, kun aikaisemmin kun puhuttiin, niin taisin mainitakin siitä, kun Far Cry 4 pelatessa mietin sitä, että kun täällä kolmio mittailtaisi juttuja. Ja... Niin, kyllä. Joo, se point and click, onhan Far Cry 4 point and click peli, jossa pelaat sitä PC:llä. Kyllä. Sä poittaat niitä jengiä ja lasket läpi rynnäkkökiväärillä tai mitä nyt sitten teurastatkaan niitä. Mut sitten taas mun mielestä siis paras seikkailupeli, ja tää on taas rienaamista kutsusta siksi, niin mitä mä oon pelannut viimeisen 5 vuoden aikana, tai 2 vuoden, miten sen nyt haluu laskeekaan, niin Subnautica ja Subnautica Below Zero tavallaan. Molemmissa on se, että ei ne ole mitään seikkailupelejä, mutta niissä on niin paljon niitä elementtejä, mistä mä tykkään niin kuin seikkailupeleissä. Et ne on esinepohjasta ongelmanratkaisua ja sitten siinä on se, että siis jos sä haluat, niin sä pystyt luomaan aseita, mutta kun se, että niin kun, siinä ei ole aseita sellaisenaan, siinä on torpedoita ja siinä on kaiken näköisiä puukkoja, mutta kun ne sun viholliset on niin karmivia, että sun on pakko valita se witch-polku. Se pointti on enemmän siinä, että sä ratkot sitä mysteeriä ja se pikkuhiljaa aukeaa sulle. Niin silleen, että mä en juurikaan seikkailupelejä pelaa nykyään enää. En oikeastaan ollenkaan voi sanoa ihan suoraan. Mutta niin kuin tämmöisiä niiden hengenheimolaisia nykyisiä, niin niistä kyllä nautin. Ne ei välttämättä lokeroidu seikkailupeleiksi millään tavalla. Mut niissä on sitä jotain semmoista henkeä mukana paljonkin. Mä kattelin tästä joku aikaa, ei hirveästi, YouTubesta video, missä lyhyt muutamien minuuttien video, missä seikkailupeli devausta nykyään työkseen tekevä tyyppi pohtii, että mikä tekee seikkailupelistä hyvän. Ja sillä oli ihan hyvä lopputulema mun mielestä, mikä oli se, että niin kuin coziness. Niin kuin verrattuna muihin peligenreihin. Ja se on mun mielestä tosi hyvä niin kuin esimerkki, ja joka ehkä myös tavallaan hiukan selittää sitä, että sä pelaat nykyään vähemmän seikkailupelejä, et lähes ollenkaan. Mä yritän pelata, mutta sitten loppujen lopuksi mä huomaan aina pelaavani Apexia. Et on just se, että sit kun pelaa, niin haluaa niin kuin tavallaan nopeampaa, haluaa menevämpää. Mutta se, että sitten on monesti on semmoinen olo, että mä en haluaisi olla näin siinä pelaamassa. Mä voisin olla vaan näin. Kyllä. Ei, aika hyvin tiivistetty. Ja sama toki padilla on myös se, että mä mieluummin kun mä oon näin, niin mä voisin olla sohvalla näin. Niin. Kyllä. Kyllä. Niin minkä esimerkiksi mun mielestä, että kun Lukasillahan oli huomattavan selkeä tämä niin kun streamlainaus niiden käyttöliittymissä. Kyllä. Ensin 12 verbiä, sitten 9 verbiä, tai mikä se määrä sitten oikeasti oli. Sitten 5, ja sitten mentiin niin kuin aina vaan vähempää ja vähempää. Ja Grim Fandangossa esimerkiksi ei enää tavallaan ole kuin... Siinä on mun mielestä niin kuin tavallaan kaksi. Siinä on katsominen ja sitten käyttäminen. Ja sitten vaihtoehtoisesti niin kuin esineen niin käyttäminen. Se kaivaa putelin tai viikatteen. Niin ton
ensimmäisen Monkey Islandin, eli ykkösen, se remasteri, mikä siitä tuli, niin siinä on yritetty soveltaa se hirvittävä verbimäärä. Se on, mikä on tavallaan ihan ok lähtökohta mun mielestä, että ei ole yritettykään niin kuin streamlinata sitä toimimaan esimerkiksi kahdella napilla tai jotain, koska suuri osa sitä niin kuin putselejutusta on se, että sä niin kuin tiedät mitä tehdä. Ne on se yhden napin, tai siis niin kuin moderni versio on se, että sulla on niin kuin joku verbi valittuna siinä sun tuossa osoittimessasi, ja sä pystyt esimerkiksi rullalla niin kuin valitseen sitä, mikä sulla on käytössä. Niin. Mutta sitten inventaario ei ole yksi niistä vaihtoehdoista. Inventaarioon sä tarvit toista kättä. Sä pystyt muun tekemään kaiken hiirikädellä, paitsi tietysti niin kuin pauset ja niin kuin eskit ja menut ja sen sellaiset. Mutta niin kuin sitä peruspelaamista, jonka sä muuten voisit tehdä yhdellä kädellä, niin kuin sä pystyt tekemään alkuperäisessä. Koska sä pystyt poimimaan sieltä alhaalta kaikki inventaariot ja muut. Niin sä et voi tehdä, koska sä tarvit näppäimistön nappulan siihen, että sä otat inventaarion auki. Ja se on mun mielestä tosi niin kuin suuri moka sen kanssa. Okei, silloin aikanaan, kun sitä on itse niin kuin aikalaisena pelannut, ja se oli mun mielestä hyvä siinä Alin haastattelussa, kun se tosiaan sanoi sitä, että hän pelasi niin kuin skidinsä kanssa, joka oli liian pieni vielä osaamaan niin kuin jo ennen kuin se alkoi. Koska mulla on pelit alkanut ihan samanlaiset, mä pelan Fajan kanssa niitä. Niin joka oli siis sitä, että kun aina kun tulee uusi rivi-dialogia, niin painetaan spacea, jolloin se menee pauseen, koska se pysäyttää pelin, mutta se näyttää sen dialogin edelleen, niin sitten pääsee ehtii lukemaan. Joo. Sitten paksu sanakirja vieressä, niin, pystyy katsoa, että niin kuin ne salat, mitä ei ymmärtänyt. Kyllä. Ja niin edespäin, että okei, silloinkin pelas, mutta se on tavallaan mun mielestä vähän eri asia kuin se, että niin kuin nyt kun voisi lukea ne ihan sitä niin kuin tahtia, niin voisi pelata vaan yhdellä. Mutta ei. Mut ei. Koska siis siihen suuntaan muut on mennyt, että kun kaikki on pudottanut pikkuhiljaa verbit pois, on pudotettu nappuloita pois, on yhden napin ja kahden napin käyttöliittymiä, niin sit se, että sä tarvit siihen sun ihanaan coziness-pelaamiseen, sä tarvitsetkin yhtäkkiä toista kättä. Niin, etkä voi ottaa sillä, no itse asiassa ei voi ottaa muutenkaan mitään, koska on tyhjä jo. Joo, en tiedä, siis... Seikkailupelit on kyllä siis, niissä on sitä jotakin sellaista, mitä niin kuin ei oikein, se on hyvin tämmöinen PC, Amiga, niin kuin näppäimistä pohjainen, et, olihan niitä Commodorellakin, ja kyllähän joistikilla pystyy pelaamaan vaikka Maniac Mansion, jos haluaa. Mm. Vissiin siis NES-versiokin on olemassa Maniac Mansionista, mutta... Näin on ymmärtänyt, ja jostain muustakin, niin kuin, anteeksi, mitä, tason... peleistä. Mut joo, kyllähän se siis varsinkin noin niinku kulta-aikaan niin oli. Et nykyäänhän sitten kun on menty 3D ja muutenkin on opittu myös pädiohjauksella tekemään asioita muutenkin järkevästi, niin pädiohjattavia on ja tosi monet käännetään totta kai, koska suuremmat markkinat kun on useammalle niin laitteelle. Se on ollut aina varsinkin näiden, jotka on tätä tuupannut eteenpäin, että Ken Williamson oli aina, niin kuin, että no, se ei designannut itse oikeastaan yhtään peliä, se osallistunut tekemiseen, mutta se lähinnä just mietti, että miten tästä saadaan massaviihdettä. Ja yksi niistä on se, että se käännetään niin monelle alustalle, että se ei jää siitä kiinni. Ja moni päätyi sen takia kautta niin kuin pelisuunnittelijaksi esimerkiksi. Corey Cole niin tuli alun perin, niin kuin, se halusi pelisuunnittelijaksi, mutta kun se sattui osata, oliko Atari ST:lle tehdä pelejä, tai niin kuin kääntää tai osasi ohjelmoida, niin se sitten ikään kuin sen vivun kautta pääsi töihin. Ei tekemään sitä, mitä halusi alun perin, mutta lopulta sitten siihenkin. Joo. Mikä on seikkailupeli? Tekeekö käyttöliittymä seikkailupeli? Ei. Ei se kyllä oikein. Me ei olla oikeastaan yhtään viisaampia sen kysymyksen kohdalta kuin mitä me oltiin aloittaessa. Nyt on puitu tätä asiaa ja varmaan kyllä puidaan jatkossakin joltain vinkkeliltä. Todennäköisesti. Kiitos. Sä et saisi oikeastaan kilistää, kun sulla on tyhjä. No on siellä teknisesti, että menköön tämän kerran. Oi on. Kiitos kun katselit ja tervetuloa uudestaan. Nähdään taas.